veden äärelle kirkkauden. On hiipunut virta tuon veden, mi kerran toi täyttymyksen. Tahdon astua ristisi luokse, ehtymättömän lähteesi luo. Siitä lähteestä juoda mun suo. Saanhan nöyrtyen ristille tulla, saanhan haavojas koskettaa. Armon lähteestä kolkatan ristin, virtaa voimasi voimattomaan. Edessäs Herra, tyhjän astian tuon eteesi. Voitko armossas jälleen sen täyttää, pyhän henkesi täyttymys suo. Olemme hiljaisella viikolla. Jumalan armoa ja rauhaa sinulle, veljeni ja sisareni. Viikko, joka oikeastaan hyvin syvästikin pysäyttää koko kristikansan. Ja on tietyt asiat, jotka nousevat mieleen silloin, kun me ajattelemme pääsiäistä ja kaikkea sitä, mitä siinä tapahtuu. Nyt kun itse olen miettinyt pääsiäistä ja sen sanomaa, niin hyvin voimakkaasti on noussut minulle ensimmäisestä Mooseksen kirjasta, sen ensimmäisen luvun 3. jakeesta, jossa sanotaan näin, että Jumala sanoi, tulkoon valkeus, ja valkeus tuli. Mitä sillä on tekemistä sitten pääsiäisen kanssa? Jumala näki, että valkeus oli hyvä ja Jumala erotti valkeuden pimeydestä. Kun Jeesus syntyi tähän maailmaan, niin hyvin voimakas sanoma oli se, joka eräänä päivänä Jeesuksen synnyttyä vanha Simeon ottaa Jeesus lapsen syliin ja kiittää Jumalaa siitä, että hänen silmänsä saivat nähdä hänen lunastajansa. Ja nyt Jumala voi päästää hänet lepoon. Ja hän mainitsee nimenomaan sen, että hänessä oli elämä ja elämä oli ihmisten valkeus. Siis valkeus, joka syntyi meille siellä Johanneksen evankeliumin luvussa jakeessa 44 löydät sieltä nämä Raamatun sanat. Ja katso, Jerusalemissa oli mies nimeltä Simeon, sanotaan.
Hän oli hurska se jumalinen mies, joka odotti Israelin lunastajaa. Ja pyhä henki oli hänen päällänsä, ja pyhä henki oli hänelle ilmoittanut, ettei hän ole näkevä kuolemaa ennen kuin oli nähnyt Herran voidellun. Toisin sanoen, hän puhui Jeesuksen syntymisestä siinä yhteydessä, jossa hän puhuu myöskin siitä valkeudesta, joka meille tuli. On hyvin ihmeellistä se, että Raamattu mainitsee meille valkeudeksi, joka oli ilmestyvä pakanoille, ja kirkkaudeksi kansalle Israelille. Mitä tekemistä meillä on tänä päivänä tuon valkeuden kanssa? Hyvin voimakkaasti omassa ajatusmaailmassa ja mielessäni ollut se, että Jumala kutsui meidät Jeesuksessa Kristuksessa valkeudeksi. Siellä sanotaan, että te olette maailman valkeus. Tuo on aika lailla voimakkaasti sanottuna meistä, jotka olemme ihmisiä, jotka erehdymme, jotka elämme omaa elämäämme, mutta joten meidänkin elämällämme on joku voimakkaampi tarkoitus Jumalan maailmoista. Ja tuo ajatus oli, että me loistaisimme sitä valkeutta tähän pimeiseen maailmaan, joka toisi ihmisille tietoisuuden siitä Jumalasta, joka sanoi, että valkeus tuli. Ja se on ihmeellinen, että tuo sana niin voimakkaana kuin se meille Raamatussa ilmoitetaan, niin mainitsee tuon nimenomaan, joka äskenkin mainitsin tuosta, että hänessä oli elämä. Ja tuo elämä oli ihmisten valkeus. Siis ihmisten valkeus tuli sen elämän kautta, jossa toisaalla sanotaan, että te olette maailman valkeus. En osaa sanoa, että miten minun elämäni on voinut olla sellainen valkeuden tuoma elämä, josta joku on löytänyt Kristuksen. Ja varsinkin tällainen aika, jossa me tänä päivänä elämme. Tämän koronan ja kaiken muun vaikeuden keskellä, en tiedä mitä ajattelet, mutta jos pysähdyt sen ajatuksen eteen, olemmeko me voineet näissä vaikeissa olosuhteissa tuoda oman elämämme kautta sen Kristuksen valkeuden ihmisille tietoon, jossa Jumala toivoisi meidän elävän. Vaikeita aikoja on ollut aina. On vaikeita ihmisiä, vaikeita olosuhteita, mutta kaiken tämän keskellä meidän pitäisi loistaa sitä Kristuksen valkeutta, jonka Jumala meille lahjoitti Golgatan ristin työssä, lunastaessaan meidät taivasta ja iankaikkisuutta varten. Mieleeni nousee sellainenkin ajatus, kun eräänä päivänä Joosef löytää itsensä vankityrmästä. Hän oli veljensä pettämä, veljet olivat jopa myyneet hänet, ja eräänä päivänä kaiken tuon keskellä hän on säilyttänyt sen valkeuden ja kirkkauden, jonka hän oli saanut omaan sielunsa elämään. Kun veljet sitten tulevat hänen eteensä, niin tuossa yhteydessä hän sitten lopulta paljastaa itsensä ja kertoo, että minä olen teidän veljenne, jotka eräänä päivänä minut myitte. Aiheutitte minulle nämä vaikeat ajat, mutta nekin olivat vain Jumalan sallimaa sen tähden, että Jumalan kirkkaus ja suuruus tulisi veljen kohdassa näkyviin. En minä tiedä, ajatteletko sinä tällä tavalla, että sinun elämässä olevat vaikeudet voisivat olla sen kaltaisia, joiden kautta Jumala voisi nostaa sinun elämästä sen valkeuden ja kirkkauden jonkun ihmisen elämään niin, että hän löytäisi siitä Kristuksen. Mutta minä uskon hyvin voimakkaasti siihen, että tuo sana, jonka Jumala on meille antanut, että te olette maailman valkeus. Se pitää varmasti tänäkin päivänä paikkansa, vaikkien niiden vaikeiden asioiden keskellä, jossa kenties omassa elämässäsi olet. On paljon asioita, joiden keskellä ihminen joutuu
hyvin syviin, masentaviinkin tilanteisiin. Ja minun mielessäni on ollut myöskin näinä päivinä eräs laulu tuolta meidän hengellisestä laulukirjasta, joka on Barratin perheessä tapahtuneiden vaikeiden asioiden keskellä syntynyt Jumalan hengen vaikutuksesta Barratin elämässä. Mies, joka toi helluntai hengen myöskin näihin Pohjoismaihin, ja monilla paikoilla on vielä tänäkin päivänä ihmisiä, jotka ovat saaneet kokea tämän miehen kautta sitä ihmeellistä Jumalan valkeutta, joka on siirtänyt heidät, sanotaanko, pimeydestä valkeuteen. Nuo laulun sanat haluaisin lukea sinulle tässä hetkessä. Se on hengellisen laulukirjan laulu numero 640. Sion, oi suloinen sua, muistelen päivät ja yöt. Loisteesi hohto mun hurmaa, rintani liekkihin lyöt. Yötön mun kaupunki, sieltä nyt laulu jo kaikuu, tänne mun korvihini. Kun Herran päivä tuo koittaa, haihtuu varjot tämän maan. Uskoni epäilys voittaa, Jeesuksen nähdä kun saan. Toinen sää sanoi, että lyöty on kuoleman valta, Jeesus on murskannut sen. Golgatan työssä on voitto, armahdus syntisien. Tuskani kaikki hän kantoi, meille hän elämän soi, verensä henkensä antoi, valkeamman tyynen hän toi. Näiden laulun sanojen kanssa olen elänyt aika voimakkaita tunteita. En tiedä, jos tiedät, minkälaisissa olosuhteissa nämä laulun sanat on kirjoitettu. Ne ovat olleet ne hetket, kun Barrat katselee kaupunkia vuorella, josta valo tulee hänen silmiinsä, ja hänen tyttärensä on juuri kuollut hänen syliinsä, ja hän on joutunut luovuttamaan pois jotakin sellaista, joka oli kallisarvoista. Se, mikä sinulle saattaa olla kallisarvoista, sen tuska ja kaiken keskellä, missä elämme, joka tänä päivänä niin kipeältä tuntuu senkin tähden, että emme saa olla seurakuntana, uskon ystävinä, yhdessä, niin kuin me toivoisimme. Tämän kaiken keskellä kumminkin loistaa ihmeellinen valkeus. Se on Kristuksen rakkaus meitä kohtaan. Tuo Golgatan suuri ja pyhä ilmoitus sinulle ja minulle. Meidät on lunastettu taivasta ja iankaikkisuutta varten. Sen tähden haluan tänään keskiviikkoiltana siunata sinua, veljeni ja sisareni, että saat tänä päivänä omistaa sellaisen pääsiäisen kuninkaan, Jeesuksen Kristuksen, joka eräänä päivänä tulee jälleen. Ja silloin hän tulee noutamaan meidät, jotka olemme valmistaneet itsemme sitä hetkeä varten, että saamme ylkämme nähdä. Saakoon sen kaiken pimeyden ja vaikeuden keskelle, jossa olemme ja elämme tänä päivänä, loistaa se valkeus, josta Jumala sanoi, tulkoon valkeus. Ja se valkeus tuli. Ja se annettiin meille Jeesuksessa Kristuksessa. Siunausta, veljeni ja sisareni, sinulle. Hiljennyn, Herra, eteesi. Katso puoleeni, rukous hiljainen, vailla sanoja on tää. Luvannut olet sanassas, on joka päivä armo uus, sen sanan turvin eteesi nyt jää.
sanat kaikuu kolkatalta. Se on täytetty rakkaus. Isä, anna anteeksi. Armon suuruutta ken voisi meistä seven.